Joo, mä sen verran pelasin nyt tätä alkuun, että mä kävin tota kleimaamassa 2 outpostia ja base on nyt silleen alkutaipaleella, mä rakensin infarmyyn ja workshopin. Tästä se niinku alkaa. Elikäs. Okei, tuonne. Ai että, katoppas. Ui. Näkee ensimmäisen zombin pitkästä aikaa, millä ei ole plakua. Ai jaa, näinkö. Näinkö se on. Ja kun mä oon sitä Heartlandia, niin se on kaikilla, joka zombilla on plakua siellä, niin... Täällä on screameri jossain täällä meidän peissillä. Katsotaan, missä me ollaan tässä näin ja... Siinä on yksi plouteri vieressä. Se on screameri, screameri sitten ihan aidan toisella puolella. Eli älä tee mitään. Mä koitan saada sen, jos se kävelee ohitten, niin... Nyt se tulee. Se on just tossa noin niin pensaan kohdalla. Se on just portin edessä. Saiskohan sen, jos sen portin avaa, niin saiskohan sen silleen niin kaatuu. Nokattua. Joo, just noin ja sitten vaan. Näin se homma hoituu. Eiku. No, nyt. Mennä takas sisään, tää alkoi pelottaa. Joo, mulla on sitten kuollut tota, jokaisella pelikerralla, mitä me ollaan Nikolan kanssa pelattu, niin mulla on kuollut 2 hahmoa. Voi ku kiva! Tää on tosi turvallista. Että tiedät mitä odottaa sieltä. Tiedät mitä on nyt vastassa. Että... Tää on niinku oikeesti zombia-apokalypsi. Tää on niinku the real thing, kyllä. Joo, se on kyllä sitten ihan eri kokemus. Joo. Mullakin kuoli kai viime kerralla. Taisi kuolla yksi tyyppi ainakin. Yhteensä mulla on 3 kaikki kuollu. Yksi semmonen oikeasti haastava juttu, niin kuin, mitä voisi joskus kokeilla, on se, että luodaan, kaikki luo yhden kommunitun kaikille liithalasteella. Ja sitten pelataan niillä hahmoilla, eli yhteensä 9 hahmolla, eikä saa luoda uutta kommunitua. Eli sitten tavallaan, jos joku hahmo kuolee, niin pitää mennä sitten sen peliin hankkimaan uusi hahmo. Se olisi niinku ihan älyttömän. Miten se? Eihän se voi toimia. Mut joo, se on ehkä vähän next level shittiä. Kuitenkin, että... Ja se on seuraava operaatio? No, odotellaan tota... Mun pitää tehdä toi base. Odotellaan, että toi Nikola tulee, niin voitais... Establish on sen, niin tota... Lähtee luuttaamaan. Mä oon tuolla käynyt tuolta alempaa etelästä. Ja onko sitten myös niin, että mä ja Rami ei niin kuin voida esim. Parantaa meidän hahmoja meidän omassa pelissä, vaan meidän pitää parantaa ne sun pelissä, eikö niin? Siis kyllähän te pystytte omassa kommunitussa parantamaan. Mutta eikö se olisi vielä ekstrampaa sillä, että katsois, me joudutaan aina kuluttaa se joo, mitä viisi plakua sampleja vai mitä se on niin kuin aina meidän parantamiseen? Joo, kyllä. Tai siis kyllähän mä itse asiassa pystyin, viimeksi kun pelattiin kaksisteen, niin mä pystyin infection therapilla 3, se vaati vaan simppu 3 plankuva sampleja. Joo, se säästää. Elikkä sillä säästää. Mun profiilissa. Joo. Okay. Mä pystyin tekemään sen silleen, että mieluiten sille sitten, mutta jos ei pysty, niin sitten pitää tehdä niitä kureja. Joo. Ei vittu, mulla on samanlainen koti kuin mikä mulla on siinä mun profiilissa.
Täällä on muuten, tää on muuten kans samalla talo. Joo. No, no, tää on ihan täysin, tää on sit toki aloitustalo. Jep, eri tapetit ja tälleen, mutta... Joo. Joo. Onks sulla, Rami, tota... Mikä reppu siis? Miten kutone. Sulla... Mä voin taas sulle 7. Joo, okei, okay. Se auttaa. Mä vittu, onks täällä zombeja vielä? Oh! No niin. No niin, mä kleimasin nyt tän basein. Eli kaikki se lootti, mitä sinä matkalla ja mitä sinä omasta basesta sait. Niin sai tuoda. Niin. Joo. Tähän mulla on täällä. No ei paljon mitään. Eipä tässä hirveesti mitään oo. Eipä oo. Mitä varusteita ei oo? Aa, katoppas. Can't do it. No on tää vähän isompi. Tässä on tommonen autotalli ihan tässä vieressä. Nice. Tää ulkomuotoa muutettiinkaan. Se oli tota... oliko se M? Community. Aa, niin sen menit kartan kautta. C. Alright, mä on ready. Suinaan sinne. Ai että. On kyllä ihan lomailua, kun ei tarvii itse huolehtia sitä basin pyörittämisestä, vaan voi vaan tulla sinne vaan. Siiveleilele. Joo, tässä ei kannata kahdesti kiintyä omiin hahmoihin minä. No niin. Yes. Mulla ei kyllä ihmeellistä lähetäistä vaan sitten. Sorkkareauto. Mulla on siinä varmaan joku keittiö veitsi tyyli. Joo. Eli kaikki aseet ja muut mahdolliset pitää löytää tästä Hendin pelistä. Niin te vois oikeastaan aikana luutata noin lähitalot tosta. Mm-hmm. Mitä puolella? Luottaa pienestä. Joo. Ootte sitten valmiita, jos lähdetään. Joo. Kato, sä oot toi tyyppi. Mm. Onks mä tiedän? Olet se vähän. Ei mulla ei oo mitään ampuma-asetta. Laitaa hiileä mukaan kumminkin. Jännittää! Ei vaan. Kokenut konkari. Tehnyt ennenkin. Eli tonne...
Jos mulla on ihan auto, katsotaan. Joo, mä kävin. Metsästä tästä suoraan, koska tuo on screameri tuolla oikealla. Onks tossa, eikö siinä on horde? Joo, siellä kuuluu. Tuo on niin tuosi. Mä heilasin, että se on meikäläisen pitissä äsken, niin tykkään sulla, että horde, bloatteri, kaksi screameria. Ne on tossa mäellä, eli jos me kierretään ne niin pohjoiseen, niin... Joo, hei, tehän sille, että kierretään täältä päältä. Sitten tota... Varsin eri... Varsin eri... Bloatteri oikein. Ylhäällä oikealla on bloatteri. Siinä okay. Kirjan takana just niissä. Oh, sepä kivaa. Joo, viivitään tästä ja ton screamerin varmaan saa silleen, että hiipii taakse, vaan se ei tuskin huomaa, onko se on. Jep. Selkä tähän suuntaan. Typpen ottaa taas pystykään, takaa. Pystykään bloatterin muuten... Ei varmaan. Et pystykö nukkuvan bloatterin tappaan sellainen sneakisti? Mä en tiedä yhtään. Se saattaa poksahtaa sitten välittömästi. Niin, tuossa Heartlandissa on semmonen, että sä pystyt niinku ottaa sen vatsasta sen jonkun Blake-hommelin, niin tota, sit se niinku kuolee siihen. Tää ei oo Heartlandi. Screameri asemalla. Mä voin tuolla tossa. Joo. Tässä sitä nopeita sniikkaamistakaan vielä, niin on sellainen, että tuntuu kauhean hitaalta. Jep. Loistavaa. Okei. Okay. Mennäänkö sisään? Joo, voi mennä vaan. Siitä vaan tota... Okei, kaikille jotain. Joo. Deliver 2 Blake samples to Uncle Ease. Joo, mä kävin tuota... Kävin tuolta... Pitäis tuota treidata. Eikö siis tuota... Toimittaa plague sampleja. Etanolia. Ui. Nyt löytyy luoteja. Mikä niille aseet? Niinpä. Fast searchia muuten ei kannata tehdä tässä modissa ollen, melkein ollenkaan. Se on kyllä aika riskialtista. DVD-kokoelma. HD-DVD-kokoelma. Ja sit tosiaan... mulle kannattaa antaa noin kaikki tota, trade-itemit, niin mä pystyn sit tota... Influencerille sit tota... upgradeaan kaikkia näitä systeemeitä. Joo. Jep. Varmaan basissa sitten. Joo. Tota... Otetaan toi iso talo vaan sitten. Ei tää vielä tunnu hirveen vaaralliselta. Joo. Siis tässä on silleen, että voi olla yksi hetki silleen, että kaikki on ihan hyvin ja sit tota, minuutin päästä saattaa olla silleen, että niin kun keltaista teema. Asuu ulosteet tuulettimeen, että se homma kääntyy ihan päälailleen. Tää on vähän silleen semmonen. Niin mitä te olitte Teslan vuokrannu tosiaan, että voitte pelata Fallout Shelteria? Joo, se on aika gamer move. Joo, se oli tota yksi kaveri on Teslalla töissä Ideaparkin vieressä, niin tota niin se sanoi, että jos kiinnostaa Model 3 koeajaa, niin Niin käytiin sitten tänään vähän testaamassa. Ultralight 6 tota reppu. Mitä löytyy? Mikä löytyy? Ultralight 6 reppu. Löytyy. Okei. Okay. Joo, mä muuten tajusin vasta tuossa Heartlandissa, että tosiaan kannattaa, jos sulla on semmonen hahmolla niinku bonus siihen, että se on niinku laittina matkustaa, niin sit kannattaa käyttää semmosia, jotka ei paina kauheasti semmosia itemiä. No, täällä löytyy kyllä hyvää luuttia nyt ainakin. Pari melee-asetta, ammuksia, siitsejä, hiilejä. Löytyy kyllä ihan hyvin tavalla. Pitäisikö meidän tota, no, jotenkin yhdistellä näitä? Saadaan kannettua enemmän. Okei, mitä teillä on? Onko jollain... Etanolia, partseja, weapon remainsia. Mä voittaa etanolit, partsit ja weapon remainsit. Mä arvaan, että Henksi mielellään ottaa etanolit. If only I had room for it.
Täällä näin mulla on. Eikö niin sit täällä joo, jes. Oli... Henri varmaan, sä tarvit varmaan siitseä Henri, niinku beissiä. Joo, joo, sitä saa ruokaa. Tossa, täällä on, meneks reput, tota niin, niin stäkki? Okay. Ei. Okei. Okay. Ei valitettavasti. Ultralight. Mulla ei tarvitse kukaan hahmo lyötyä mistään semmoista. Katotas. Mä vien paseen nää kaksi ultralightia. There's nothing left to salvage here. Toothpaste. Ylellisyystuotetta. Joo, mulla ei vaan mokkaan tuon tota. No, mä voin tiputtaa painkilleri, jos joku haluaa painkillereitä. Itseasiassa, ootas. Eiku nyt mahtuu, joo. No niin mä... Okei. Okay. Oliko partseja kellä? Mulla on partsi. Ei joo. Tässä on CD, mutta... Muutaman partsi. Joo. Se on kumma juttu, siis... miten neljä ruuvia vie niinku... Noin, kiitos. Mä kannan siitseen. Onko täällä jotain? Tuossa on pari taloa, mutta... Mä oon täynnä. Niinku outpostia, mutta... Mä oon täynnä. Oliks täällä? Joo, mennään vaan tuota beissiin. Ja vien tään tavarat. Pitäisikö meidän tää oikee alanurkka tai missä nyt ollaan niinku... Niin sillä lailla vähän clearata. Ennen kuin ruvetaan levittäytymään. Mm. Joo. Tehtiin sillä lailla tota, noin tossa mun pelissä, että niinku, mitä vasta neljännellä kerralla mentiin ensimmäiselle tota, Blakeheartille. Joo, niin piti, vähän piti vähän kerätä rohkeutta, että niinku menee semmoista. Jep. Miks tää loufi on? Ja silloin hätä. Kuolla kuolleena. Hey yo! Don't get dead, okay? Hey, what's poppin'? Ani, miten se oli multiplayer rewardeja, niitä ikään sanot käyttäjätä, niin... Ei. Kun niissä voi olla hyviä... Jep. Palkintoja. Okei, eli... Jos mä tiputan nää kaikki tavarat tähän näin. Niin, siis ota itselle tietenkin semmoista, mitä sä tarvit ja haluat käyttää, mutta... Jos on jotain reititä meitä, niin ne voi... Niin, ja lähinnä se, että niinku Henrin community selviää, niin semmoista, mikä ottaa Henriä, niin tota kannattaa antaa Henrille. Ja tota... Tietenkin sitten, jos Henri haluaa jotain aseita ja luoteja ja tämmöisen, niin ilman muuta... Pyritään aseistaa Henriä ja meet muutenkin niinku hyvin, että... Jos löytyy kaksi kaliberisi viisi tota rundeja, niin... Se on taas se kakkaakone. Jep. Se on pienoit kivääri. Ei, mulla on pistooli. 2-2 pistooli. Siinä tapetaan oravia. on se parempi kuin ei mitään. Niin. No. Mutta toinen, mitä varmaan Henri et mainu, niin toinen pitää olla, niin on ehdottomasti on silencerit. Meinaa, jos rupeaa räiskiin tuolla, niin sitten tulee veraaleja ja sun muita kimppuu aika äkkiä. No me itseasiassa kattoon tota, eikö niin toi salvakee tota weaponry mansia, siinä menee vielä 8 minuuttia. Sä muuten pystyt tota noin sitä base screenistä niin helposti käyttämään niitä kaikkia toimintoja. Ai niin, totta. Joo. Ei tarvi liikkoa baseissa kauheesti. Jep. Niin se oli tuolla täällä, joo. Hetkinen. Base management. Onko sulla jotain hahmoa, jolloin kemian taitoja? Ai mulla? Niin. Ei. Okei. Kun mulla on, niin nyt se näyttää niinku, että jos sulla olisi vettä, niin mä pystyisin tekemään niinku painkillereitä. Kun mulla on yksi hahmo, jolla on kemian taito. Eli siis ilmeisesti ne hahmot, ne taidot, mitä meilläkin on, niin ne auttaa periaatteessa sua kyllä. Joo. No se on ihan hyvä homma sitten. Mulla on toi ruoan, eikö niin on ihme, kun meillä on ruoka loppu, niin tota... Niin tai siis sitä on vielä 11 kappaletta jäljellä. Mulla, eikö se, sä näetkö ton vaan oman tota... Aapaus. Mulla on... Food stockpiled. Eli me tarvitaan nyt... Ja... Niin.
Siis 6 foodia vaikuttaisi isolta, mutta tässä niin se menee ihan vitun nopeasti. Joo, mä katsoin, että niinku mulla oli sitä ihan hyvin, mutta nyt se on mennyt ihan nolli. Okei. Okay. Eikä meidän pitäisi nyt seuraavaksi jotain ruokaa niinku ihan... Hei, mikä tällä Kennethillä on? Kenneth. Onko se on vähän huonossa hapessa, niin pitäisi sille antaa jotain kuulakalloa vaikka. Kenneth, missä se on? Tässä näin vaan tässä. Tässä näin joo. Aa, eiku joo, nää on kaikki, kato, kun on sitä ruokaa on niin vähän, niin nää on kaikki niitä puskasi. Minäkin en äläkään, joo. Täälläkin on tää. Eli lähdetään hakemaan ruokaa seuraavaksi. Okei, okay. Sun community nimi paikka. On The Troubadours. Mitä? Missä se näkee? Eli eikö tossa pohjoisessa ole pizzeria? Potential food, ei, joo. Itseasiassa, joo, toi on itseasiassa hyvä idea. Mut sulla ei yhtään oot post-slottia vielä. Ruksäkki jos löytys. Sieltä todennäköisesti löytys, että... Ootas. Niin joo, tarvit influenssia ihan helvetistä. Ja sitten sun pitää varmaan sitä command centeria upgradea. Mm. Ehkä toi food out posti olisi ehkä parempi kuin mä mietin materiaalseja, mutta food. Food ja metsit on ehkä tärkeimmät tässä alussa, joo. Niin. Ehkä mä... Tuomasitte, sulla on 2 materiaalseja postia tossa ihan oikealla sitten, jos sä haluat niitä, mutta... Joo. Josko meidän vaan mennä luuttailemaan... Mennään luuttaan food. ...alueita ja... Raksäkkejä, niin Tulun kanssa sitten Food Collection. Mama Fratellis. Eli tossa missä on 2 screameria. Jep. Ne on helppo. On helppo. Ei vaan, en tiedä. Meidän täytyy tappaa ne molemmat yhtä aikaa. No joo, en mä tiedä. Toisin taakse, niin Jos ne katsoo samaan suuntaan. Lähetään vaan hakemaan ruokaa. Mä menen tähän etupihalle valmiiksi. Tulkaa sitten, kun ootte valmiit. Toi taitaa olla aika hiljainen toi pysty. Joo, tää on aika... tuo horde tuolla... kukkulalla. Ne ei välttämättä oo tuossa taloilla kuitenkaan. Että... 2 plotteria etelässä. Nekin on tossa rinteessä. Ja sitten... Katsotaan muuten sinne sun base-ruudussa, Henri, että kuinka iso niinku riski on hyökkäykselle tässä. Base-ruudussa. Tossa on siellä vasemmalla. Base-ruut. Sellainen base, niin siellä siinä vasemmalla on niinku sitten näkyy jossain alempana, niin että threat level tai joku tämmönen näin. Katsotaas. Attack risk. Just se. Se on niinku threat level, se on niinku 0-20, niin se on 11. Okei. Okay. Eli vähän reilu puolet. Joo. Niin, oot sä mennä mihin suuntaan? Mennään... Tai tonne... Joo, mennään tonne. Okei. Okay. Kattoo, onks food. Tossa uskallaan vaikka samalla sitten. Muuten semmonen vinkki, että kannattaa tälleen, jos ei oo mitään akuuttia tilannetta, niin sprinttailla. Koska sillä saa tätä kardiota paremmaksi. Aino vaan, sitä eksellä sitten nostaa sitä väsymystä myös, että väsyy nopeammin. Mä en tiedä. Aika vähän se niin kun... Tämä on sprinttaillut tosi paljon noissa meidän peleissä, niin ei se silleen ihan, että yleensä taistelu sitten enemmän väsyttää. Joo. Täällä oli food raksekki. Joo. Hyvä. Yes. Mitään muuta täällä ei ollutkaan sitten. Täällä oli kehorungolle yksi pieni
Missä? Laatikko ja sitten tossa tässä. Mulla ei ollut yhtään, mä en nähnyt. Mä en nähnyt. Mitä ihmettä? Mulla näkyy niinku täällä teille, että tässä olisi Nikolalle ja sitten tossa... Ja tässä olisi Rahille. Ei näy. Pitäisköhän meidän liittyä uudestaan tähän pelistaan mukaan. Ja sitten tässä... Tässäkin olisi Nikolalle yksi. Tässä kassakoneella. Joo, mulla ei enää yhtään. Mulle tuli alussa varoitus, että eri ihmiset saattaa nähdä eri asioita, että tämä saattaa olla ominaisuus. Okei. Okay. Jaa... Niin, no toisaalta en kyllä usko. Witchihän on tota se niin kuin luvuttaus niin, tässä siis, myös. Että... No, mä oon kyllä, mä oon pelannut tällä samalla tyypillä koko ajan, mutta... Eikö se ole niin, että se on niin kuin riippuu, eikö se tota noin niin... Eikö se ole vaan se, että kuinka niin kuin, tota, pitkältä matkalta sä näet ne boksit? Niin. Kun menee lähelle, niin pitäisi nähdä kyllä kaikkien se boksi. Se voi olla, että ehkä näitä varovaisesti uudestaan. Screameri tuolla. No sen saa nopeasti henkiltä. Onko se... No, kattelee tänne päin. No sitten on. Täällä on keltainen kaksi sinistä. Tuo hordista tuossa edessä. Mä oon varovainen. Maybe there's a use for this. Kemikaaleja. Joo, mulle ei täällä mitään. Kaksi keltaista. Joo. Mä haluan ton screamerin itse asiassa tappaa. Kielen tosta. 556 vuoteja. Vähän lensi. Ui, Feralia on muuten tuolla edessä. Joo, mennään. Se on kaukana, mutta... Se on kaukana. Okay. Mutta, tota, eikö niin toi talo? Joo, toi talo. Joo. Oh fuck, oh fuck. Tu se tulee tänne päin. Äiti! No kyllä me kolmesti se pystytään hakkaamaan, mutta se on vaan... Ei kannata. Ei kannata. Se on aina toisella puolella onneksi. Mun täytyy kyllä ehkä viedä peissiin nää food rucksackit, mutta tota mä kyllä varmaan selviän yksin, no, kun mä vaan siis jos sulla on tonne. Mennään, jos sulla on rucksackia, niin mehän voidaan ottaa mekin kantoon niitä. Ju. Niin tai siis ei se kaa, tai siis lähinnä pitäis toimittaa perali. Peissiin. Ei ku, zombi. No joo, lootataan tää ja mennään sitten. Tota. Täällä on toinenkin zombi täällä sisällä. Tää kolme itse asiassa yläkerrassa. Paremmat on mätkimin. Jep. Nyt se on perään. Se on mun kimpussa! I can't catch my breath. Perkele! Huh. Toi Feralta on kyllä vaarallista. Toi hiiltäkseen ihan... meni melkein puolessa välissä. Joo, mä menin neljännekseen. No muu ei. Oho, nyt mä oon puolessa. Tää on hauskaa. Oli se aika vaarallinen niin kyllä. Oh. Mulla on melkein täysissä myöskin toi rutto. Jai. All right. This is good. Hunting crossbow. Nice. Mut mulla on melkein täysissä nyt toi. Joo, se täytyy tota noin, jos saat yhden iskun varmaan sitten zombilta, niin se on... Joo, meidän täytyy mennä sitä tota, hakemaan plug-in sampleja jostain. Mm. Mulla on se sulle Henri sitten trade itemeita pari kappaletta. Joo. Vähän sä, että mä olen nytten vai mennään... mulla ei nytten mahu tota.
Niin, niin jos mennään baseen ja ajatellaan siellä kaikki. Se muuten pisti vähän vastaan. Joo. Se on, pitäis niinku saada se, kun niillä on päässä se tota, noilla plakueferalla se suoja. Pitäis se saada pois sitten ampua päähän. Tässä oli horde lähellä. Täällä on keltainen joo. Paketti. Pajan takana on horde. No mitä on missäkin? Keltainen paketti tässä. Joo, täällä on varmaan jotain fuelia. Mulla ei kyllä ei mahu kantoa. Paljon teillä on tilaa? 3 pois. Tilaa. No yhtään, mehän voidaan niitä tietenkin sitten stackkeen. Joo, mä annan tota... Mä annan tosta... Tommosen ja... Boomboxi. Boomboxissa se voi olla ihan boomboxi. Hyvä niinku juggernautteja tämmösiä varten, koska niitä vastaan on sellainen... Mä käyn itse asiassa hakee faita ketäällä vielä nopeasti, kun mulla jäi tänne kamaan. Niin mahtuu pieni hetki. Joo. Mulla on yksi slotti vapautu nyt. 0 slottia. Jees, täällä on Nikola vielä yksi tämmönen joku noutti. Mitäs sä saat tuon vielä sticky noutti? Tarviiks sitä ottaa? No, mä en tiedä, onks tää joku tämmönen, niinku, että sitten tietokoneella saa jonkun... Sai se, että se liittyy sitten johonkin tyyliin. Että siinä on joku mailiosoite ja jotain salasanoja. Mä en ole ihan varma. Siis mun mielestä näin ei oo oikein mitään. Niitä, vähän niitä voi joku... kyllä treidata vissiin, ainakin mä sain yhdestä. Email dude 33 network 99 hit that shit Facebook 2 party 2 time. Tää on tämmösiä niinku mä uskon, että nää on tämmösiä läppiä, mutta tulepa sen tuoda sulle. Mä en tiedä, onko mitään muuta niinku lorea ja tämmöstä niinku huuleheittoa. Niin. En tiedä, kun nää pelit ainakaan tossa Trampulissa, siinä Heartlandissa ei oo mitään noteilla, muuta kuin semmosella, jotka on niinku ollut quest-itemeita. Niin joo. Toi horde on kyllä. Oliko se niin, että jos laittaa niinku vaihtohahmoa, niin tota noin, niin sitten niinku se toi infektio, niin jos näin hahmolla ei pelaa, niin toi infektio niinku menee itsestään sitä tänne pois. Tää kaveri ei päästä niitä niin, sisään. Ai niin, joten... Tässä on sillä, että hosti pystyy tönimään niitä pois, mutta... Niin joo, kestit ei pysty tönimään, ja jumiin joka on hahmo. Jep. Jos mä tiputtelen näitä maahan näitä tavaroita, mitä... Trade-itemia. Joo, laittakaa tradeit ja menet vaan ihan siihen maahan. Ja jotain muutakin. Se on se noutti. No. Jos tarvii jotain asetta tai jotain energydrinkkiä sun muuta, niin... Mulla on. Jos vaihtaa haamua itseasiassa. Niin tätä ei ole vielä päivitetty edes, että ei voi rakennella mitään jännää. Joo, kaikki on ihan lastenkengissä. Jep. Voi, me ollaan hävitty tää peli. Siltä se enää vaikuttaa. Mä otan mun PC-pelaaja nyt käyttöön. Joo, okei, okay, mulla on kaveri ottanut taaretun. Tai siis se on aika lähellä toi rutto. Joo. Jos me mennään tota seuraavaksi. On tarve vaihtaa hahmoa vaan sitten. Periaatteessa me voitais käydä hakeen tota lakuesampleja ja koittaa niinku löytää, et me saadaan mahdollisimman paljon kureja niinku tota. Joo. Sitten periaatteessa vois lootata ton talon tosta ja sitten
siinä on varmaan plakuet zombeja aika lähellä. Oliko sulla toi joku crossbowi? Mulla on crossbowi, joo. Mä voisin itse asiassa. Pistän tän huilaamaan, niin mä tiputan se teille tähän näin. Ai, siihen on jopa yksi nuoli olemassa. Alumiinimailla. Kai sulla täällä on niinku medical. On täällä. Hyvä. Hetki ei oo mietinkä. Joo, on joo informi. Hunting crossbow. That's pretty heavy. Mites tää nyt pistettiin tonne medikaalipeihin? Vai pitääkö mun jättää tää peli ja mennä? Oliko se niin, että siinä... Niin siis... Ootas, medical health. Niin tehdäänkö me nyt sitten niin, että me hiilataan omassa pelissä vai niinku sun pelissä vaan? Miten hiilataan tässä edetti? Pelissä vai joo. Okei. Okay. Okay. Elikkä sit me pystyy hiilaamaan vaan, kun me craftetään noita niin. Plakuja kuuleja. Niin, tai sitten toi treat plagueen, toi siis medical help, ja siellä on infection therapy on siellä. Niin sillä pystyy Joo, mutta sitä mä en nyt kysynyt, mä kysyn, että mitä mä vaihdan jätän tän tänne. Ai jätät siis sen niinku siihen infarmyyn sen hahmon. Juu, kun se hitaammin. Ei Rami pysty, koska siis sen pitäis mennä omaan peliin ja sit jättää sinne. Jos mä meen omaan peliin sitten. Niin sitä mä just kysyin, että niin. Hiilataanko me omassa pelissä vai tässä pelissä niitä hahmoja? Niin okei. No hiilataan mun puolesta tässä pelissä, niin... Elikkä sit meidän pitää vaan löytää plug-assembleja. Joo. Niin. Elikkä tavallaan meidän hiilaaminen on... Tai siis meidän infektion taltuttaminen on huomattavasti vaikeampaa, koska me pystytään niin. Vaan olla kurien tekemisiä. No, tehdään sitten jotain. Joo, plug-assembleja vaan. Mennään... Mä itseasiassa craftaan nyt standard boltteja, koska noilla... Hyvä homma. Tällä crossbowilla saa helpommin plague sampleja, kun ampuu päähän näitä zombeja. Tää on ihan totta. Eli mennään Lähetään luuttaamaan toi talo, minkä mä merkkasin, ja sitten kerätään samalla plague sampleja. Niin paljon kuin vaan löytyy. Katson nopeasti vaan, että... Ottakaa semmoset hahmot, joilla ei hirveästi sitä plagueja oo, niin ei tuu sitten. Joo, mä otin ihan uuden hahmon. Jes. No tässä takapihalla sitten valmiina. Eli sinne siis. Mä osin toki vähän energitrinkin mukaan, sit tulee staminasta tuloa. Yeah. Machette aseena. Hetkinen, eiks mulla mukaan tän isompaa reppua? Oi paska. Mitä iso reppu sulla? 6-paikkainen. Mä oon kyllä heittää sulle 7. No jos sulla on ylimäärä, niin voin mä ottaa. Joo. Mä muuten sun hahmojen reppuja rupee varastamaan. Tossa. Joo, en mä oikeastaan käytä. Mä käytän samaa kasin reppua kaikilla. Mä vaan otan sen aina tai lockerin laitan takaisin. Silleen, että kuka tahansa mun hahmosta voi ottaa sen sitten. Ettei mä näitä se 7 tarvi. Viimeri pihassa. Joo. Siivitään vähän lähemmäs ja... Aha, toinen screameri kääntyy. Oi, kato, siinä on toinen. Se on siis pavanas ihan just siihen. Okei. Okay. Tuli vähän erikoisen näköinen, kun se... Se niinku... Paljon myöhemmin kuin toi kauempi.
Joo. Right lot, jatketaan vaan tänne suuntaan. This place looks safe for now. Täällä on jotain tavaraa. Aita jäi. Täällä on 4 hellinä. Joo. Nollutetaan se. That's it. Se vaan niin. Etanolia. Täällä ei oo muuten mulle mitään. No. Dineri, jos on etanolia löytyy. Nois. Joo, kylmä kaapiski etanolia. Kaksi keltaista täällä. Ah, niin saatit noin molemmat outboostit tosta. Okei. Joo. Nyt näin vasta huomasin. Näinhän teki. Okei. Okay. Alright, alright. Henksi naapurissa on kaksi pakettia sulla. Joo. Täälläkin on näköjään kaksi pakettia. Ja katsotaan, onks täällä mulle mitään. Mä tulin niin näissä voi olla mitään. Enää se voi olla mitään. No. Se on screameri. Oliks tää joku tämmönen lakuahattipaikka, minkä te tuhositte? Ai mitä? Tää missä ei ollut mitään. Medikaali. Ei oo tässä vielä tuhottu. Okei. Okay. Joo, mä tulin vasta teidän jälkeen. Joo, täytyy hakea tuota lisää luuttia jossain välissä. Screameri rinteessä. Tuolla ylhäällä ei varmaan näe meitä. Uskoisin niin. Joo, kyllä me ohi päästään aika hyvin. Ui, varoka. Tuossa on lähellä vasemmalla. Mä voisin tappaa tästä, jos sinun vieressäkin tää muuta. Minä on, joo, olkoon. Parempi olla herättämättä huomioon vaan. Okei, okay, horde oikealla. Vittu. Olla sinä ihan vieressä Endi oikealla, myös Lakuet Zombi. Joo. Jos palaa Zombi, pistäkö hengiltä? Mä voin viipiä taakse. Odot. Mennään tosta aidan läpi. Itse asiassa se kävelee eteen. Ei, se me herätetään se horde muuten. I wonder if I'll ever get used to the smell around a plague heart. Yes. Käydäänkö tossa ladossa eka vai? Joo. As long as this is plague territory, this place ain't never gonna feel safe. Oh, it's promising in here. Siellä on taas sijapaketteja aika paljon. Partseja. Niitä tarvii niistä sanualia muun muassa. Mulla ei oo yhtään tilaa inventorissa. Mulla on partseja. Kyllä, että mulla on. Okei, mä droppaan ne partsit tota sulle sitten ne tota. Tainted vine. Mulla boksi mulle vielä. Täällä on ylhäällä Ramille boksi. Noniin. Siis jossain on mulle boksi, mutta mä en vaan nyt tiedä missä. On tällä toi oranssi vielä vaikea ottaa tästä keltaista. Jep. Täällähän se. Excellent. Sulla on edessä sitten. Meni sinne textbook. Nice. Food rucksack löytyy. Okei. Okay. Tiputa vaan meille. Täällä on kolme keltaista yläkerrassa. Joo, mulla on siis ihan... Mulla ei inventorissa oikein mitään, että mä voin... Oliko jollain partseja kannassa? Mulla. Okei, mä menen koittaa plaguesämplejä saada tosta zombeista. Okei. Okay. Mä vaan muistin ottaa kantoon tavaraa, jos tosiaan tarvii, kun mulla ei miseri. Ryömii vielä kohti. Yks plaguesämple saatiin. Tuon screameristi tuolla...
on se screameri, joo. Mä pääs meen hoitelemaan sen. Joo, me sanottaa vaan tuolta niin tota... Mä voin hoitella sen screamerin. Mm, mieluummin. Ei kun mulla ei oo siis tilaa enää. Mulla on tilaa vitut. Niin. Aa, okei, okay, no mä droppaan mullakin. Mä droppaan sitten nää samplet ja... Mä tota niin vaikka noi tosta noi... Tommost. Okei. Mulla tuu vielä kolme stäkkiä. Jos teillä on sirkuiteria, niin mä voin ottaa niin. Okei. Okay. Täällä on jommalle crossbowi. Joo, kyllä kiinnostaa. Tossa ja tossa. Rami vaan sitä. Lassi. Parit sä Rami nuolia? Onks vaan oli se standardi nyt. Vai... Mä droppasin siihen vähän. Tää on standardi, joo. Tossa on lisää. Nyt voi ruveta metsästämään niitä plaku assembleja. Jep. Mihin sä pistit ne boltsit? Johonkin mä sitä kittu. Aa. Tossa. Jos tosiaan on vaikee tolla ennen taistelu, niin heitä se laksakin mulle. Niin. Mm. Itseasiassa joo, mä voisin dropata sen, niin tota... Joo. Rajaa. Okei. Okay. Eli crossbowilla lakuet zombia päähän, niin tota pitäis... Tai saa helpommin noita... Tulee noita plakua sampleja. Kato sä muuten tuo yläkerran heti. Täällä oli yläkertakin. Okei. Joo. Ja tää on nyt luksusta, kun on paljon luuttia, niin se on pakko hyödyntää. Paljon luuttia me ollaan elossa. Oliko meillä... Niin se auto oli melkein paskana. Joo. No tässä kyllä toi military truck on taas niinku niin... Niin hyödyllinen. Yks plakuet zombie hoidettu. Sain näytteen. Tarvitsähän kantoapua sillä hän? Joo, sama kysymys. Standard poltteja löytyy täältä. Mäpäs pudotan. Ramil tuota. Tarvii niitä lisää. Tossa. Sulla on 20 Ramil. Täällä on vaikka ne ylijäämät siitä sitten. Joo, yläkerrassa on Ramille tota. Okay. Tässä on ai, lisääkin. Lisääkin löytyy. Okei, okay, mä avataan sitten sieltä ne ylijäämät. Tossa on light bolt. Well, this dump's been emptied out. Kyllä mä vaikka niitä. I'm dead on my fucking feet here. Oliko vielä jotain? Where am I gonna fit that? Mä vissiin, onks tää luvutettu sitten. Mä onko sulle Rami niitä polttia? Mä joudun tekeen tilaa. Mutta sä oot isompi stäkki, kun sulla on se crossbow, niin mä otan sen pienemmästäkin sitten. Onko partseja? Jommalla kummalla. Ei. Mulla on etanolia. Slotti. Ei. Case of ei. Chemicalsia okay. On. Flippeni voi pitää nuolet. Kiitos. Mennäänkö tsekkaan toi... Ota muuten jompikumpi ottakaa tää ammo. Raksakki. Demolition supplies. Niin dynamiittia. Lakuet zombien takana. Tuo vasemmalla. Screameri. Ei varmaan. Hyvä. Keltainen paketti. Mulla on joku ruma tyyppi tuli sisään etuovesta. Kera oli etanolia? Mulla on. Etanolia ja partseja löytyy. Lightboltteja. Mä droppaan tähän, oliks Nikolalla niin... Mulla on lightbolttia. Yes, löyti kukri. Carpenter's hatchet. Täällä on jommalle kummalle parempi melee weaponi. Oi oi. New place to play. Saa just se kukrin, niin... Mä löin Carpenter's hatchet. Oliko partseja? Yes! Alkaa. Pistooli!
Oi. Ei ollut kortsia. Box of seedsejä löytyy. Mä voin ottaa seedit. Okei. Tiputan jalkoihin. Ai että. Ensimmäinen niistä saa ruokaa. Seedsejä saa ruokaa, se on oikeesti jees. Pistooli löytyy. Jep. Nice. Mä tsekkaan ihan huivuoksi, että millään toi Carpenter's hatchet on niinku statsien perusteella. Se on, pitäis olla ihan ok. No, better than nothing. No vähän parempi knockdown ja impacti kuin Googlissa, mutta paljon huonompi dismember. Jos sä lähet silleen, että se pitää dismemberata kaikki aset. On se ihan hyödyllistä kyllä. On se ihan hyödyllistä. Tos tota noin, tos tota se Carpenter's hatchet sulle Rami, jos sä haluat. Okei, Pile of Weapon Remains. Mulla löytyi kans. Ah niin hei, oli mulla... Niin joo, tämmönen kuin Shinai, Melee Weapon Shinai, mutta tää on aika... Näyttäis olla aika huono tiputa kyllä. Vaan mulle. Ja nehän voi pistää osiksi, niistä saa partseja kans. Joo. Where am I gonna fit that? Oliko jollain box of seeds? Mulla on seedin. Tossa on mun seedin. Lightweight training sword. Big old shovel. Ai mikä? Shinai. Miekka vai? Joo. Puinen miekka. Okei. Se on okei. Oliks kellään weapon remains? Täällä on... Täällä on tippunut lattialle. Mä tiputin sinne olohuoneeseen. Täällä on niin, Flippen oliks la weapon remains? Mä tiputin ne johonkin sinne. Tähän johonkin. Tässä. Ei joo, mä voin ottaa ne kantaa. Joo, siis sähän tarvii niitä, niin kun sun pitää rakentaa kaikkea niistä. Niin jep. Partseista. Oliko jotain muuta sitten? Mä nyt testaan. Okei. Okay. Mennäänkö sit kattomaan, jos... Täällä on ihan paska tää siinä. Löytyis plakueet, somme, tarvittais niitä sampleja nyt kipeästi. Saatas toi tehtäväkin hoidettua, koska ne vaatii... Mulla on kaksi. Niin no me saatas se tehtävä hoidettua, niillä olisi ainakin sitten... Mä tarvin kolmen sen yhden tyypin parantamiseen, koska se alkaa olla vähän hilkulla nyt. Joo, elikkä vähintään 5 pitäis löytää. No niitä on tossa rinteen alla. Joo, varsinkin plouteja. Joku as... Täällä meikäläistä. Mä räjäytän... Tuu vaan vähän taaksepäin, mä räjäytän plouteja. Missä täällä on joku boksi? Siis se plotteri on ihan kuollut. Se on... Ei se olekaan plotteri, se on tommonen vaan tommonen läskizombi. Näytti ihan plotterilta. Läskizombi. Ollaanpa sitä nyt niinku painotietoisia. No, se oli vitsi. Siis mitä? Mulla on täällä boksi jossain tässä talossa, mutta mä en tiedä missä se on. Täällä ulkona, no niin. Perkele. Eli plague sampleja tarvittiin. Joo. Tuolla traita. Ei vittu. Okei, mennään ottaa Nikolaan. Ei, tänne vittu, mä lähden pois. Okei. Okay. Se on tuolla kaukana. Oi lue. Ja siinä ei ole mitään siinä boksissa. Mietitkö mä olisin kuollut vittu tuon takerokin perään? Jep. Yhden boksin vuoksi. Niin, jos ei ole mitään. Oi paska. Kaks plotteria makoilee tuolla. Siis nää pelait on niin kuumottavia oikeesti. Tällä tyypillä alkaa olen väsymystä. Olisiko meidän vielä lähtee vielä näin Screameri. Noin. Periaatteessa voitais käydä pacing kautta, et käydään viemässä tarvitsi mitä nyt on. Tossa on kolmas. Neljä zombia tossa vasen. Vitusti, joo horde. Okei, mennä siitä sit. Kiertää joko tuolta oikealta tai sitten... Mennään tuolta niinku vasemmalta. Screamerin luota. Joo. Voitais käydä baseissa vaihtaa hahmot ja onks sulla montakin näytettä? Palakuessa? Mulla ei oo. No kun mulla on kaksi, niin mä saisin yhden tyypin parannettu, jos mä saisin kolmanne. Niin joo, eli... Joo, totta. Saataisko me... Matkalla sais yhden jostain. Mites toi? Olis
screameri oikealla sitten. Ei ku ei oo. Ei tullu samplee. Sinne horde. Onko se se firaali tuo takana sitten? Ramin takana alpeella. Niinpä muuten onkin. Jes, kaikki ok. Edessä. Mehän voidaan nice. Puttaa ne tänne nää lootit. Tähän tota noin niin... Ei kun niin jo totta. Outpostille. No tonne. Joo joo, niin totta. Tosin tää mun hahmo alkaa olla aika poikki. Ehkä mä käyn sitten vaihtamaan tän. No joo, jos mä juoksen basein, se on kuitenkin tossa ihan lähellä, niin... Niin tota... Joo. Mulla on pakko vaihtaa tää, kun tässä no, mä tuun stamina loppuu. Täytyy nää varusteet jättää. Tää alkaa olemaan ihan puhki tää. Sä et usko oviin. Here we go, I'm back. Okei, mihin nämä varusteet jätetään? Mitä varusteita sulla on? Mulla on räjähteitä selässä. Okei. Okay. Niin raksakki tota, joo. Eiku niin... Raksakki joo, se menee tähän. Tähän storakeen.